Viittaa lepauttaa. Röpöttelee. Vähän tulee. Vähän tulee sasapiiruja. Toi oli justiin tuolla toisella puolella, niin mä en pysty. Fiksu kaveri. Oi jee, mitä? Mä en pystynyt tehdä mitään. Mutta mut ihan sairaan nopea. Onko se karkuun, pojat? Joo. Käykö mä revaata? Joo. Mä harhauttelen vähän. Elias on pomminetaan. Aloitpa se revaaminen, niin päästään joskus tantereille. Okei. Kiittämätön paska. Sinne. Noi! Ai. Nyt on mahdollista. Nyt pikkasen jelppiä. Elias, mitä sä luuttaa tänään? Panna luutirettu. Vielä kun kerkeää. Elias, meillä käy vähän hassusti. Ei käy. Mä tiedän takun. Severi! Juokset sä ees? No, mulla ei oo staminaa, nyt mä en juo. Severi! Kello käy. Severi! Nyt sut ammutasi. Helposti. Mun on pakko mennä johonkin muualle, täällä on ehkä tyyppi. Onko? Ei. Mitä se skitso Aloita on nyt rakentanut siitä? Mä kuulin ääniä, kattokaa nyt mitä tapahtuu. Ei kukaan kuulu mitään. Ei varmaan. Oikeesti käy pakeen meidän kortit. Jep. Luulen, että on koko päivä aikaa rötvätä. Okei, jätkä kuolee. Wow. Ei. Oli keellä. Välleen suovat nyt. Onneksi Jaanis. Hyvä, että Jaani muistuttelee. Ai että, nyt toi 3 pistoa. Back in the game. 3 muskettisotua. Kyllä taivas lyö tulta. Niin, mutta mun ei osu. No tuolla vuorella. Se haulikon se riittää. Mä lähdin oikeille päin, sorry. Etkää. No ehkä se voi olla parempi, en mä tiedä. Niin voi. Mitä hajaantua? Toiset sanoo meille, että sä menet sinne. No ei sinä kerennyt ajatella. Ei! Siirry revaa. Mihin sä kömmit? Iiro! Joo, tulkaa alas. Aivan sairaan. Tuplarevaus. Ai Hei, Severi me saadaan vielä. Elias me riiputtaa Severi. Okei, boss. Tapaassa. Tää ei tuu olemaan mahdollista Iiro, mutta näin. Fuck man. On, se on ainut sääsi. Mä klokkasin sen. Ota siitä! Elias, nyt! Sun pitää olla Älä edes hirveinen. raketa. Nyt sä aloit riipuuttaa mua tässä. Joo! Ainut chanssi. Nää kuolee tänne stormiin. Jokainen chanssi on mahdollisuus, come on. Niin. Älä Meikä voi saada vaikka jotain kalaa. urheaa poika, että sua ei tarvii. Oikein. Severi hoitaa. Severi on luotua. Katsotaanpa mihin Severillä menee. Se on medari, ota se Oi, kantaa. onko haulikkokin? Ota ihan rohkeasti. Ota siitä. Ei, kusi. Me saadaan tää. Nyt Elias tarvitaan ihme. Mä luulen, että ne on. Se ei auta mua. Joo! Mitä meet? Okei. Severi. Tapas! Toi oli hyvä fight. Askeli. Mitä? Askeli. Vaihtaa puheenaiheen vinkki. Sininen AK jollekin jos haluu. Kelepaako sininen automaattikivääri? On kyllä unkki. Niin on.
Ei tässä oo AK. Jaani kuolee ihan justi. Parkka yskäviä. Ei täällä Tuppa paljon kyllä tänne, ollut piski. mitään. Pistä sinne mökkiin se. Joo. Mitä? Mitä? Pikku ympyrä tähän. Kopitella. Mulle! Ei vedetä koppiin. Ai! Nyt tulee pitkä hei. Ettekö se rampi täällä? Ja tässä tänne vuoren päälle. Se kuolee meidän käsivarsin. Siis se toi Painavaa kaveri. Lipsaa tavan käsistä, kun yrittää. Ei, Kuinka saa se. pitkä elonen tää on? Istutaan se tonne mökkiin ja Heitä heitetään. sitä! Ei! Jos mulle tehtäis noin, niin mä poistaisin kyllä Fortnite. Nyt kun ne kopittelee sun ruumiilla ja tekee gridiä. Ensi kerralla levistää joku tyyppi koppi ja sitten heitää sen naatti. Ai niin. Viimeksi kun Iira heitti mulle ja Shieldi ja meillä oli joku randomi meidän squadissa, sit se otti sen. Sitten kun tuli viholliset vastaan, se meni knokkiin, niin me otettiin se kyytiin ja heitettiin sen itse eteen. Me huurattiin sen. Se kuoli heti ne vasta noin. Niin, kuoli. Se oli aika hyvä. Kyllä julmaa. Syötti sinne. Pikku napostelu hiirulaisille ennen kuin menee loppuun. Ihmusi. Se oli kyllä sille vähän kunnon fortuna. Vähän. Se on kuollut täällä. Toskava pieni. Roska Nyt niitä metkittyjä tarvits. Mulla on 2. Mulla on 3. Anna mä snaippaan ton kaverin, no niin. Ajetaan flexaamaan kengän. Askeli. Otetaan nopeasti eli jos haluaa. Severi! Vitsi mikä Severi on ihan sairas. Oikeesti keskity Severi. Nyt tulee palautetta. En saa enää toistamiselle. No ei todellakaan.